Joskus kuulee väitteen, että agiili yritys ei tarvitse strategiaa. Riittää, kun pitää tuntosarvet ulkona ja reagoi ketterästi. Miksi väite on väärä? Koska agiliteetti ei korvaa strategiaa. Ketteryys on arvokas kyky. Silloin osataan olla operatiivisesti joustavia ja nopeita reagoimaan. Mutta pitäisikö myös tehdä päätöksiä siitä, mihin suuntaan tätä kykyä ohjataan? Tarvitaan ohjaavia periaatteita, joita voidaan soveltaa tilanteessa kuin tilanteessa. Tarvitaan siis strategia. Startupit toimivat ketterästi. Ne pohtivat, kyseenalaistavat ja testaavat uskomuksia ja oletuksia koko ajan. On pakko, koska resurssit ovat niukat ja ne pitää kohdentaa viisaasti. Niilläkin on strategia, mutta se ei ole mikään fiksattu pläni, vaan päätöksenteon kehys. Mikään toimintamalli ei korvaa fiksua strategiaa. Tee siis sellainen.